Ei noin. Ei noin saa tehdä. Jaha. Ei tässä oikeesti niinku pysty millään äänittää ASMR-videota tai kuvata ASMR-videota, kun kuuluu lauluääni tai sitten iltasoitto. Ei jumalauta. Kun pitäisi joulutriggereillä kuvata video. No niin, vihdoinkin hiljaisuus. Helvetti, mun piti sanoa this eikä my. Oh my gosh, this ASMR video is ASMR with 4K quality part 2. 1 minute fast ASMR, let's go. Perkeleen frisbeereen, saatana, haista.